Moro, miten menee? Eikä, oikein, no niin. Hyvä. Suomalaiset juhlimistavat ja tottumukset. Mä en nyt puhu niistä kännisekoiluista tai mä en puhu siitä, miten dokataan Suomessa paljon, enkä mä puhu mistään örveltämisestä tai alkoholismista, vaan mä puhun sellaista tyypillisistä peruspaareista, rippijuhlista, synttäreistä, ristiäisistä, kaikista tällaista, sukulaissynttäreistä, ehkä pieniä kaverisynttäreistä, tällaista, missä ihmisiä tulee sun kotiin ja kaikilla on nämä hyvät suomalaiset perinteiset käytöstavat. Aluksi kun sellaiset juhlat järkätään, niin mitä tapahtuu? Aloitetaan sillä, että ketä kutsutaan. No totta kai ensimmäisenä miettii, että kuka meidät kutsuu. Hei, Anna-Liisahan ei kyllä meitä kutsunut, niin ei varmaan kutsuta myöskään Anna-Liisaa. Niin, näytetään niille, kun kuule, kyllä ne kuule sitten pahastuu, kun tajuaa, että eipä nekään meitä kutsunut. Kyllä se näin on mentävä, ettei mekään sitten Anna-Liisaa kutsuta. Ja sit kun kutsutaankin ja joku kysyy silleen, että onko isot juhlat tulossa, niin aina vastataan sille, ei, ihan pienet pirskeet, vaan sellaiset lähimmät tutut ja hyvät ystävät kutsutaan. Ja sit kun tulee paikalle, niin siellä on 40 ihmistä ja kutsuttuja tulossa vielä 50. Sit samaan malliin jatketaan, kun porukkaa rupeaa saapumaan sinne juhlille. Ja sitten kun ne tulee antaa sen lahjan, niin olisi vaan, eihän sun ois mitään tarvinnut mulle ostaa. Mut sit jos ei osta, niin sit ei varmaan osteta takas lahjaa. Ja ollaan pitkä vihaisia siitä koko jutusta, ei tuu joulukorttia ensi jouluna sitten. Niin, Perttu. Ja sit lahjat tietenkin ostetaan myös samalla periaatteella kuin nää kutsut. No Jarkko perheineen antoi meille 50, niin annetaan me takas 50 ja silleen se menee, rahaa kiertää. Sit kun tullaan sisään sinne juhlapaikalle, vieraat kävelee sisään, hirveän kiusallisesti siinä ekaa morotetaan ja ehkä halataan vähän, ehkä käteillään tehdään sellainen tervehdys. Ja sitten kun päästään sisään, niin mitä me tehdään? Kuinka moni arvaa mitä me tehdään, kun me astutaan sisään ja ollaan tervehitty? No me jämähdetään siihen aulan jälkeiseen ison tilaa monien muiden kiusaantuneiden vieraiden kanssa pyörimään siihen ympyrään silleen. Ja me ei oikein tiedä mihin mennä, ei ainakaan ruokapöytää ennen kuin kutsutaan, että siinä sitä sitten ollaan ja luodaan sellaisia pikku klikkiryhmiä jonkun mahdollisten omien tuttujen kaa, kenet tuntee ja takerrutaan sitten niihin mahdollisimman tarkasti silleen, että ei täällä jutella kellekään, ketä ei tunneta. Ja sit heti kun se kutsu tulee, että tulkaa pöytään syömään, kaikki kattelee kiusaantuneen toisiaan, kuka on se ahneen, kuka menee ensimmäisenä pöytään, en ainakaan minä. Minä istun tässä, kunnes kaikki muut ovat menneet. Ja sitten ollaan sillä, ei meessä vaan joo. Pöydässä tää sama jahkailu jatkuu vaan. Kuka ei ensinnäkään kakkua aloita? Vastuun siirtäminen on jatkuvaa sellaista. Jos nyt vaari kuitenkin vanhempana ottaa siitä palaan ja jos nyt Jarkko sitten, kun on nuorin pöydässä, niin aloittaisi. Jos nyt kuitenkin synttärisankari aloittaisi. No ota sinä Väinö, kun sinä olet meistä nälkäisin. Kunnes sit joku avaa sen kakun ja sit kaikki voi siitä ottaa sit sen ensimmäisen palan jälkeen, niin rohkeasti sitten. Mutta totta kai kaikki otetaan hyvin maltillisissa määrin, ettei rohmuta. Niin sit tietenkin se, kuka on valmistanut sen kaiken, niin senhän pitää olla hirveen nöyrä, kun kaikki kehuu totta kai hirveästi. Ihana kakku, mahtavia, vähänkö hyviä leipiä, vähänkö hyvää pikkuleipää. No eihän tuossa, tuostahan minä vaan pyöräytin noi crème brûléet, että sehän oli pikkujuttu. Mitä alennuksesta sain raaka-aineetkin? Ei siinä. Ai jaa, no ei, ne oli vaarin vanhentuneita porkkanoita, mitä minä laitoin. Älkäähän nyt viittikö. Helposti, ei kyllä sinäkin siitä 5 minuuttia meni. Ei. Ruokailun päätteeksi on totta kai pakko palata siihen pääteemaan eli jahkailuun, koska sit kun on se viimeinen keksi, viimeinen kakkupala, viimeiset sipsit jäljellä, liian vähän limsaa tai muuta, niin sit ollaan silleen nälissä ja katsotaan sitä silleen, että kuka sen nyt taistelee itselleen, kukaan ei halua olla se rohmu. Ja sit kun joku sen vie, niin kaikki on silleen, en ois halunnutkaan. Noita on lisää vielä, haluuko joku? Niin ei, en minä, ei. Sit heti kun tuodaan pöytään jotain, niin sit ollaan silleen. Sit kun nämä varsinaisen perinteiset suomalaiset juhlat on saatu kutakuinkin loppupuolelle, niin sit alkaa se, että ne ala-asteikäiset lapset menee silleen vanhemmille aina siinä, että äiti, milloin lähettäis? Äiti, lähetäänkö jo? Äiti, sä lupaa sit. Äiti, voitaisko me lähteä jo kohta?
Äiti, kello on jo yli 7. Mä oon ainakin ite ollut se lapsi, kuka aina äitille sanoo, että mennään jo, mennään jo. Sit siinä loppupuolella jo juhlan järjestäjäkin toivoi, että lähtis jo ne kaikkein sinnikkäimmät vieraat, koska siellä on aina niitä joitakin, jotka jää ja jaarittelee ja tuntuu, että ne ottaa vielä lisää ruokaa ja vielä ja on jo sillä, että no haluatko mukaankin tästä, ota vaan, lähe jo pois. Sit sä rupeet jo niinku keräämään astioita pois ja vähän tarjoamisia pois, rupeet haukottelee ja pieni venytys siinä ja vähän silleen, että onpa ollut pitkä päivä, rupeepa väsyttelee ja telkkaristakin tuli se talk show, mistä me oikein tykätään kattoi. Ja sit se on silleen, ai niin, no sehän on ihana. Katoitko sen jakson ja sä oot silleen, lähe pois. Please. Sit kun nää juhlat alkaa olla ohi, ollaan kerätty kyllästyä toisimme. Sit me käydään meidän ydinperheissä läpi kaikkein ne ärsyttävimmät sukulaiset. Miten vähän täti antoi rahaa ja miten ei huomioitu tälle ja miten hän ei edes saapunut paikalle. Ja kun nämä pöyristettävät käytöstavat on käyty läpi, niin on jälleen aika tavata seuraavissa juhlissa ja käydä taas tää sama prosessi läpi uudestaan muutaman kerran vuodessa. Jos sä tunnistit itsestä tästä oravan pyörästä, niin heitähän tykkäystä, laita kommenttia, että mitä tykkäsit tästä videosta ja kerro, jos mä missasin jonkun kohan. Kiitos tosi paljon, että sä katsoit tämän videon. Kiva, että olit seurannani täällä. Ja moro! Sano sitten stop, kun lopetan kaatamisen. Sä et sanonut stop.